Tää on kyllä... tässä on, täs on laulua nimittäin. Onneksi ei vaimo kuulemassa, eikä äiti, eikä oma isä, eikä pojat ja serkutkin on jossain. Ootko nähnyt ilta, sinä aikoina? Nyt kun milta punan luokassa. Hän on uusi Ruotsin maisteri. Unohin. Tämä on tosi vaativa. Hän on uusi Ruotsin maisteri. Kun hän alkaa opettaa, mä en ymmärrä sanakaan. Radio päällä, hän on uusi Ruotsin maisteri. Kun hän ryhtyy opettaa, mä en ymmärrä sanakaan. Jos ilta antaa mulle nelosen, ei se huoleta. Tukiopetusta, hän on uusi Ruotsin maisteri. Kun hän alkaa opettaa, mä en ymmärrä sanakaan. Joo, tää on kovaa. Kari Peitsamon biisi. Ja sekin, tää on aika harvinainen siitä, että tässä on niinku C-duuria, onko se F-duuri.